No niin, juntit. Niin juuri, kaikki te maalaiset. Kun te nyt päätätte tulla tänne Helsinkiin ja matkustaa raitiovaunulla. Tämä on raitiovaunu, se ei ole mopo, se ei ole auto, se ei ole juna, se on raitiovaunu, eli spora. Koettakaa nyt painaa kaaliinne, mitä teille nyt sanotaan. Kun sä, lantavarvas, astut sisään tähän raitiovaunuun ja ostat tällaisen tiketin, eli kertalipun, niin vasta nyt seuraa vähän vaikeampaa, heinähattu. Tässä on tämä leimauskone, johon tämä lippu työnnetään rypsikynsi. Katsokaas nyt oikein tarkkaan. Tässä lipussa on nuoli ja niin on tässä koneessakin. Voisiko se tarkoittaa sitä, rämekuukkeli, että nuolen pitää osoittaa kohden toista nuolta? Voisiko se olla niin? Katsokaas nyt oikein tarkkaan, landepoukut. Jumalauta! Se oli niin! Niin vaan saatiin leimalippuun. Eikö se ole upeeta?